No niin, neljäs ja viimeinen arvontakierros lähtee tästä. Pumpsis. Eli viiden kärki saa joukkueet. Eli Toronto menee Kinnusen Jussille. Arizona menee Jarno Saariselle. New Jersey menee Teemu Laitiselle. Ottawa menee Teemu Laitiselle. Ja St. Louis menee Heikki Aallolle. Onnittelut voittajille. Tosiaan tuossa vajaan kahden tunnin päästä sitten livenä availlaan boksit tässä ryhmässä. Siitä vielä aikalemme 6.14, 6.14. Jes, nähdään vajaa parin tunnin päästä. Kiitoksia kaikille osallistujille.